No niin, tänään asennamme Näpsän isomökkilaiturin painoankkureilla ja laiturin elementit ovat jo valmiina rannassa. Nyt tarkistetaan, että kaikki tarpeellinen asennukseen on mukana. Eli ketjuja 4 kappaletta, sitten maa-ankkurit, joilla ankkuroidaan se maahan, sitten varsinaiset ankkurit, jotka tulevat pohjaan, välipainot sekä välipainojen pidikkeet. Ja työkaluna tarvitaan 24 millin avaimet. No niin. Kulkusilta ja kelluva elementti liitetään toisiinsa 2 liitospultilla. Tähän työhön tarvitaan 24 millin räikkä ja kiintoavain, jolla saadaan kiristettyä liitospultit. Noin, ja pultit ovat paikoillaan ja sitten otetaan kiintoavain ja räikkä ja kiristetään. Sillä välin kun toinen kaveri kiristää vielä liitospultit, laitetaan maa-ankkurit paikoilleen. Maa-ankkureissa on kierre, jolloin saadaan kierrettyä tämä tiukasti rantaviivaan. Maa-ankkurina voidaan käyttää myöskin betonista valua, jos sellainen on rannalla, tai vanha kiinteä laituri, jonne kiinni saadaan ketjut kiinni. Mutta tällainen kierreankkuri on helppo silloin, jos rannassa ei ole mitään rakennelmia aikaisemmin. Sitten uitetaan vielä viimeinen elementti paikoilleen ja se yhdistetään myöskin 2 liitospultilla jo kelluvaan laituriin.
ja liitospulttien kiristys. Nyt meillä on laituri vedessä valmiina kasattuna ja seuraavaksi suoritetaan sen ankkurointi. Ensimmäiseksi otetaan rannanketjut. Ne vedetään kulkusillan alta ristiin laiturin kulmista rannalle kulkusillan kulmiin. Näin kun kulkusillan alla olevat ketjut ovat ristissä, ne eivät haittaa siellä rannan liikennettä ja samalla ne estävät laiturin sivuttaisliikkeen sekä laiturin karkaamisen rannalta ulappalle päin. Laiturin kulmissa on lenkit, jonne ketjut kiinnitetään sakkelilla. Sitten ketjut vedetään tiukkaan ja kiinnitetään rannalle maa-ankkureihin, jotka ovat kierretty tiukasti maahan kiinni. Ja nyt kun meillä on laituri ankkuroitu rantaan, suoritetaan vielä ulkopään ankkurointi. Eli tuodaan laiturille ketjut, välipainot ja varsinaiset ankkurointipainot. Ankkurointitarvikkeet on hyvä sijoitella valmiiksi laiturin kulmiin, josta on helppo sitten viedä veteen. Eli laitamme painoankkurit aivan reunalle, sitten välipainot niiden viereen ja sen jälkeen otamme ketjut ja kiinnitetään ketjun toinen pää laiturin sivulla olevaan kiinnityssilmukkaan. Ja toinen pää tietysti ankkuripainoon. Tässä vaiheessa teemme laiturin sivulle väliaikaisen kiinnityksen, eli jätämme ketjuun noin runsaan metrin verran tyhjää laiturin päälle ja kiinnitämme ketjun sakkelilla laiturin sivulla olevaan kiinnikkeeseen.
Ja tämän jälkeen me laitamme välipainon pidikkeen noin 1,5 metrin päähän laiturin reunassa olevasta kiinnikkeestä, johon sitten välipaino sijoittuu. Välipainon tarkoituksena on viedä ketju suoraan laiturin sivulta alas, jotta se ei ole haittaamassa uimareita eikä veneliikennettä. Ja vielä toiseen ketjuun laitamme välipainon pidikkeen. Noin, ja nyt laiturilla on kaikki valmista. Sitten menemme ja otamme veneen, jolla saamme vietyä nämä ankkurointipainot ulos järvelle. Ketjun pituus on 10 metriä, joten nämä painot tulevat noin 10 metrin päähän laiturista. Ja näiden painojen vienti onnistuu aivan soutuveneestä tai pienestä moottoriveneestä, ja tässä tarvitaan 2 henkilöä, toinen veden keulaan kannattamaan ankkuripainoa ja toinen ajaa joko moottorilla tai soutaa niin laiturista noin 45 asteen kulmaan ulospäin. Noin, ja nyt ketju on tiukkana ja pudotetaan painopohjaan. Sitten siirrytään toiselle reunalle ja tehdään siellä sama juttu. Noin, ja paino roikkumaan veneen keulaan ja avustaja peruuttaa veneellä 45 asteen kulmasta laiturin kulmasta ulospäin. Noin, ja taas on ketju piukkana ja ei muuta kuin painopohjaan. No niin, nyt me olemme upottaneet ankkuripainot pohjaan ja nyt irroitamme ketjut väliaikaisesta kiinnityksestä laiturin sivulta. Ja kiristämme ketjua ja kokeilemme, että ankkuripaino pysyy paikoillaan pohjassa. Noin, ja ketju on tiukkana. Seuraavaksi pujottelemme välipainon paikoilleen. Noin, ja välipaino sinne, ja siellä on pidike paikoillaan, mikä pitää sen paikoillaan. Ja sitten kiristämme ketjua niin, että välipaino nousee noin 2-30 senttiä pohjasta ylöspäin, niin tällöin se pitää ketjun aina tiukkana. No niin, ja laituri on asennettu paikoilleen, kasattu ja ankkuroitu. Eli näin yksinkertainen ja helppo homma tähän on, eikä siihen kulunut aikaa kuin vajaa 15 minuuttia.